Semmonen ihmeiden Iisalmi, ihmeitä Iisalmasta. Talvelta se vielä näyttää. Haettaanpas puita. Se on uunin lämmätti tuossa. Tuuleksii vähän. Ihan kuin ois talo. Perkele tuu halakomaan koneessa jää tuu. Ja siirteis tuohon pijättyyn. Siinäpä on puita. Siinä vatuussa saatana lehti vielä rehottaa. Ei tälle tuo luonto olla vielä talan vai ihan valmistaa tullut. No se on joskus semmoista. Joo, ei oo muuten kiviä hyvin katseltu viime aikana. Katsotaanko nyt? Mulla on yksi rumpu on tilä vaiheessa. Vois kai nämä mulukasta. Miltä näyttävät? Tämä on se kolmas rumpu taittaa olla. Onko tästä, ei tästä totta tuu paljon videota katellakka. Ei ne jäähä ole karahtana oikein. Eikä sen kummasen. Näkyy pikkupakkasellakin onnistuu. Sen verran hohkaa tuo koneen lämpöjä. Tietysti pyörivät, niin se ei silloin jäähän jytkähäkkä. Joo, pitää noita huuhella tuossa, niin katsellaan miltä on nämä, miltä nämä näytästä. Joo, nyt tuli kyllä sisätiloihin tämä huuhtelun tekemään. Ei tarvii tulla kylmässä lerahtaa. Vaikka katsottiinko me näitä joululapidia? En muista. Tuo ledivalo vilikuttaa ilikkeesti. Joo, huutostamus vähän sen niitä. Joo, siinä kai on tuos kaiken näköistä. Okei, ihan tuolta soraalla jäästä otettu jo nämä. Näyttivät vaan siellä vähän niinku erilaiselta. Tuolla onko sanotaan violetin sävyjä juttu. Seassa. Nuo on kanssa soraalla jäästä otettu. On se on vihreätä ja tuosta vähän pinkkiä. Pinkkiä sävy. Ei kai tässä mitään erikoista ole. Mukavan näköisiä mollukoita.
Nyt ajattelin kokeilla, että minä minusta tonnista tuota piikarppin jaahettelin. Mä sillä nyt kokeilen tähän väliin, että miten sen kiilottu siihen. Tuota minä, että mikähän liittyy. Mä semmonen läpi niin kun näkyy oikeastaan hohkaa tuosta. Omituinen. Kuivaavat äkkiä sisällä. Joo, semmosia morokuluita on tällä kertaa. Katsotaan sitten vaikka kun nämä valaammit. Miltä ne näyttää? Leikkihän kaivoo. Että semmosia. Kyllä niistä nättiä tullut niistäkin, kun suohan ne kiiltämään. Joo. Mutta jatketaanpa päivän muita hommia nyt. Käyn nämä kohta tuossa laittelemassa pyörimään sitten. Joo, pannaan mylly pyörimään. Vaihan tuohon toiseen rumpuun. Pannaan tuolla Lortonella nyt loppukääntti. Eli siinä on nyt se 1200 piikarpidin jahe tällä kertaa. Katsotaan miten sillä kiiltää. Ja jos ei, niin pannaan vielä sitten se alumiinioksidi, mutta antaa nyt rumputella se parin viikkosen tuossa tässä. Kiilotusvaihettahan tämä periaatteessa on. Läpätkään tuo jo tuolla. Niin, lunta se nyt on sataan. Nyt on ehkä pikkusen painunut, mutta kyllä sitä se parkkitaan senttiä tuli. Vähän miettinyt, että julukasenko ja kerronko tämä, mutta kyllä minä tajan tämän kertoa ja näette kaikille muillekin. Näin semmosen jutun tuossa yksi uomu lumityöhommissa, kun oli tuossa. Oikein niinku ammattitaitoisen suorituksen. Minäpä pistän tähän pätkän siihen ja miettikää mitä mietitte tai sanookkeen mitä sanotte, mutta ei tuu nyt ihan putkeen mennyt kyllä. Jos ei aina itsellekään mene, niin ei näe mä näivän muillakaan. Että vähän niinku järjen käyttö on sallittu. Myös työhommissa. Joo, minäpä laitan tähän pientä pätkkää. Näitä on kaapungin aaramies näyttää, mitenkä aarattaa. Voi perkele, perkele. Hienosti aarttu. Semmonen ihmeiden Iisalmi, ihmeitä Iisalmasta. Kaettu tietysti onnistuu missä vuo, mutta se on semmoista. Että jos asia osaa ne vaikka näkö ja kahto, niin elää ennen. Elää tuolla tie ennen. Ei järjen häivää. Mutta eipä siinä. Ei ole tapaa yleensä muiden töitä arvostella. Mutta tuossa minusta mänttiin vähän pieleen kyllä. Ja terveiset sinne
kaupungin suunta. Teidän vastuulla katse on. Joo, eipä siinä. Tarvitaan nyt uunin lämmityksessä ja muihin hommiin tässä. Ei kun vaan hyvät laavantaita kaikille. Ja. Koetetaan pysyä terveenä ja järjissämme jotenkin. Näin kun hei.